Joo, eli tämmönen modi tuli mulle Finvapeilta ja tuota, eli tämä on Just Fog 2043. Siinä tullut tämä itse tupakka-osa. Sitten tullut akku. Laturi. 5 kappaletta näitä Just Fog atopäitä. Sitten tullut vaihtosuukappale. Tämä on kaikki mitä tarvittiin. Ja tuota, sieltä katsotaan Finvapen sivulta, niin se on 53,90 ja tuossa näkyy nuo tiijot vielä. 1,8350 on tuo akku. Akku ja tuota, tietenkin kannattaa hommata sitten toinenkin akku. Laitetaan siihen akku paikalle ja ruvetaan testailla vähän. Tämä on näppärän kokoinen kyllä. Pikkunen ja ei paina paljon. Vielä näppäytyksellä niin lähtee virta pois ja 1, 2, 3, 4, 5. Ja vielä tullut takaisin. Ja jännitettä pystyy vaihtamaan tässä niin 3,4 voltin ja 4 voltin välillä. Elikkä nyt kun painassa on 3 kertaa, 1, 2, 3. Niin se tuolla välähtää ja nyt se muuttuu se jännite. Sitten kun painastetaan tuossa 3 kertaa, 1, 2, 3. Nui väläkky ja nyt siinä on tota, nyt on 4 volttia ja elikkä 4 voltilla tuo valo on kirkkaampi ja sitten kun 3,4 volttia, niin se on vähän himmemmän sininen tuo valo. Mutta tuossa 4 voltissa minä tätä on pitänyt ja tuota näin. Hyvin antaa höyryä tämä tupakka ja tuota, minusta tämä on hyvä, kun tämä on tämmöinen pieni ja näppärän kokoinen ja tuota, helppo kuljettaa mukana, että minä en tykkää, se on semmoinen halako, että tuota, voi ottaa mukaan mihin voi ja näin. Ei vie paljon tilloa eikä ole painava. Ihan hyvin käy tämmönen niin ensimmäisen sähkötupakas, että minusta on parempi tämmönen ehkä ensitupakas tämmönen modi kuin tuota semmonen ihan niitä aloituspakkauksia mitä on, että tuota tämmönen on minusta ehkä eka tupakas niin tuota paljon parempi vaihtoehto. Ja akku kestää hyvin, että mitä itse on höyrytellyt tällä, niin tuota niin illalla, koko päivä illalla on sitten akku aina laittanut lattaakseen ja näin. Että mulla on itellä 2 akkua just. Itellä on valaamina tuota toinen akku. Ja, mutta kyllä sillä akulla, tuollaisella perushöyryttelyllä, niin päivä höyryttää. Mulla on tervalakuva tässä nesteenä ja sitten on tuota mentholia sekaisin. Hyvin toimii. Joo, se oli semmonen Just Fog 2043 kitti ja tuota sieltä voi Finvapen sivulta katsella tarkemmin. Finvapen.com ja tuota tietoja siitä ja tuota niin osto sitten jos haluaa. Että minusta on hyvä ja pikkunen tuommoinen perusmodi. Tää ei mitään näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.